connected. Channel switched. No niin. Yes. Näin. Erittäin mukavaa tiistai-iltaa jokaiselle kotona katsovalle ja tervetuloa katsomaan suoraa lähetystä Sebringistä Trelletnetin kauden toinen osa kilpailu. Minä olen Joni Beckman ja kanssa kommentaattorina Samu Snab. Joo, iltaa. Ja tuota. User disconnected from your channel. No niin, siinä sopivasti Aleksi meitä tervehti lähtemällä hyvässä suorassa lähetyksessä juoksemaan pois. Mutta ei se meitä häiritse. Mitäs yksi kilpailu takana kaudesta, mitäs Samu? Jäikö mitään viime kisasta ennakko-odotelmia tähän kisaan? Joo, yksi kilpailu takana, ja siellähän se sattui melkoisesti, että kolareita ja muita, ja tulosliuska, tai siis kuljettajan pistetilanne tällä hetkellä on ainakin erilainen, mitä mä odotin, että sieltä muun muassa Mikkoniemi on siellä 7 ja sitten Villeniemi ei saanut pisteen pistettä edellisesti Road Atlantan kilpailusta ja
näin päin pois. Et. Jees, mutta ennen kuin tässä mennään tuohon suoraan lähetykseen, niin sä voisit tässä briefata meille tämän ratakierroksen. Juu, tältä radalta, että pistäkö pyörimään vaikka tässä nyt, niin. Joo, mä voin sen tästä pistää, että jos sä oot valmiina selostaan, niin. Joo, eli pannaan menemään tästä sitten kun nyt. Selvä homma. No niin, eli tässä hienot grafiikat on saatu meille tänne näin, eli kenen Ville Suomisen vai kenen kyydet ollaankaan tässä ykkösmutkaa oikeastaan. Tämmönen vanha, koko ratahan on erittäin vanha, entinen USA-armeijan pommikoneiden tukikohta tuolta toisen maailmassa ajoilta. Tää on vähän tämmönen betonia pohtuu ja näitä rullausteita ja muita. Tää alkoi tuntunut aikamoista syheröä ainakin tällä autolla niin helposti nopea laite. Nyt ruvetaan tässä oikeastaan tänne jarrulle tulla, niin radan parhaankin ohituspaikkoja ehdottomasti. Tähän näin seiskamutkaan jarruttaa ihan erittäin hitaassa ja tässä on paljon tilaa. Ainakin jarrulla, mutta muuten tää nyt on vähän tämmöstä mutkaa sinne sun tänne, mutta ei oo oikein ihan älyttömästi noita ohituspaikkaa. Sitten ehkä toinen hyvä ohituspaikka on tää, onks tää mutka 10 jo? Kyllä. Eli tohon jarrulle tullaan, pääsee hyvin ohittamaan. Tää on vähän tämmönen mun mielestä tylsä rata, tästä ei oikein mitään sanottavaa. Tää on ihan totta kai tappavan tasainen, koska entinen Air Force Base. Ja tosiaan ratakin on menee lähinnä näitä vanhoja rullausteita ja muita pitkin. En oikein osaa sanoa juuta enkä jaata. Mut sit tosiaan tässä lähdetään tänne takasuoralle ja tää on niinku vissi, onks tää nyt, miten mä uskallan sanoa, kilometrin mittainen takasuora. Aina. Tää kun rata on vajaa 6 km pitkä, niin tää on kilometrin mittainen takasuora. Tää saa kyllä melkoista imutuksesta. Tulee tänne jarru, mutta tää on tosi hankala paikka. Siis tää on erittäin hankala paikka. Tohon kun tullaan niin saa olla kyllä aikamoista upporikasta ja rutiköyhää pelataan tohon mutkaan 16 tullaan jarrulle vierestä. Se on vähän semmonen. No joo, no tossa nyt tää nopea esittely oli, että katsotaan. Jees, eli tässä juuri edellään tätä ratkaisevia hetkiä tästä aikaa jo loppu hetkiltä ja jälleen päätti sitten tämä juontosofta pimahtaa, joten korjataan se buuttaamalla noin. Eli ruudussa näkyy toivottavasti tällä hetkellä aikaa jo tulokset, kyllä. Eli aikaa jo on juuri päättynyt. Paalupaikan otti Teemu Vuolle. Aika 1.53.992, joka on ainakin mun mielestä pirun kova veto tällä radalla, jos ottaa huomioon, että näiden ensimmäisen ja viimeisen mutkan pirullisten röykkyjen takia, niin jopa Suomen parhaat kuskit tuskailee 1.55-1.56 ajoissa, niin mitä oot sä mun mieltä, toi on aika kova veto. Joo, ja toi on vähän yllättävää, nyt mun pitää sanoa suoraan, että aika yllättävä paalupaikkamies meille tuli kyllä tähän kilpailuun. Et valitettavasti mä nyt en tuo Teemu Vuoletta niin tarkemmin tunne, mutta eihän mun mielestä ainakaan edes kilpailussa siellä ihan kärjäs pyörinyt, että jos oli laisinkaan mukana, että en nyt en muista, mutta. Jees, eli käydäänpä tästä nyt uudestaan läpi aikaa, eli Teemu Vuolle paalulla, Elias Varis heti perässä kakkonen pienellä marginaalilla, niin ikään pienellä marginaalilla alle kymmennyksen päässä kolmantena Joonas Sorri, neljästä Aleksi Elomaa suomalaisten menestyjä aika-ajoissa. No niin, no sitten se päättyykin siihen se selostus, koska lähtöruudukkoon muodostetaan, että sä voisit Samu tässä gridia muodostaessa käydä sen läpi sieltä omalta koneelta sen lähtöruudukon.
Joo, eli paalupaikan tosiaan otti Teemu Vuolle kakkosruutua, jos te Elias Varis ihan 7000 osaa hitaampana vaan, että toi oli kyllä melkoista taistelua tulee olemaan. Kolmanteen ruutuun on Joonas Sorri, neljänteen ruutuun Aleksi Elomaa, viidenteen ruutuun Kimmo Suominen, kuudenteen ruutuun Mikko Niemi, seitsemänteen ruutuun Petteri Kotovaara, kahdeksanteen Mikko Esko, yhdeksänteen Joni Ahvinainen ja kymmenennen spotin täyttää tällä hetkellä Henri Vierumäki. Ja täällä on kaiken kaikkiaan tänään tänne radalle on ilmestynyt 38 kuljettajaa, mutta kolmella on tämmöinen niin sanottu lähtöruuturangaistus edellisen kilpailun törttöiden vuoksi. Eli täällä Riku Bygling, Villeniemi ja Juho Alkio törttöilivät tuon Rodatlanta sen verran, että jokainen joutuu lähtemään kilpailuun varikolta. Joo, eli tosiaan tämä Trellet-netin oikeuskäytäntö ei noudata ihan samaa politiikkaa kuin mitä tämä iRacing normaali, eli normaalisti radalla säheltämiset hoidetaan virallisten protestien kautta, mutta Trellet-netin sarjalla on ihan oma tuomaristonsa, ja tosiaan tuomaristo sitten kokoontui viimeisen kisan jälkeen ja langitti sitten kyseiset tuomiot kyseisille kuskeille, eli varikolta aloittaa kolmisen sälliä. Joo, ja varsinkin Villeniemelle se on varmaan melkoinen pettymys, tai erittäin kova kuljettaja kyseessä. On mielenkiintoista nähdä, että minne saakka hän sitten tehtiin tuossa kilpailuaikan nousemaan, että jos virheitä ei tee, niin kyllä mä ainakin uskon, että jopa top 5 jopa. Riippuu ihan, että miten paljon muut täällä kolaroi sitten. Eli lähtövaloja odotellaan tässä oikealla alakulmassa tässä autolistassa on tosiaan paalupaikkamies Teemu Vuolle, hänen vieressä Elias Varis ja paalumiehen takana sitten Joonas Sorri, ja näin lähdetään liikkeelle, ja kärki nelikko näyttää saavan aika lailla tasaisen lähden. Sieltä tulee tiimikaverit aika hyvässä sumpussa, ja ekaan kurviin tullaan, ja paalumies hoiti homman kotiin. Ja kohta katsotaan, kun päästä kolmoskurviin, että siellä ainakin ykköskurvissa rytisee, heti samantien kolmoskurvissa Aleksi ainakin otti siinä iskua jonkun kanssa. Teemu Vuolle kyllä pääsee karkuun hyvin, ja Elias Varis heti takana. Elias Variksen tallikaveri siinä perässä, ja vai näinkö nyt väärin, Samu, että jäikö Aleksi sinne vai? Mä kyllä tässä katsoin, mutta siellä aikamoiset kolarit oli, oliks toi kolmos vai nelosmutkassa, niin siihen vissiin 4-5 autoa osui toisille, niin että se kannattaa kyllä jossain vaiheessa ainakin repleitä katsoa, että mitä siinä tapahtui, niin se meni vähän munkin silmien ohi, mutta näin vaan kolisee, tai kuulin Eli tosiaan tässä nyt on jonkun sortin väärää informaatiota, koska tämä palvelu näyttää, että Joonas Sorri olisi seitsemäntenä lähtenyt, mutta se on kyllä väärää tietoa, koska Joonashan lähti kolmantena. Joo, kyllä se munkin mielestä tosiaan kolmantenahan tähän kilpailuun lähti, nyt en tiedä mistä tässä tämä on nyt jostain kyse, syystä vähän usein tämä selostaa tämä tulospalvelu, mutta eiköhän tästä yhden täyden kierroksen jälkeen saada oikeat numerot ruutuun, mutta nimet on kuitenkin ihan oikein, eli Teemu Vuolle vetää letkaa, Elias Varis 2, Sorri 3, Aleksi Elomaa selvisi tosiaan siitä romukasasta ja on 4, Petteri Kotovaa 5, Mikko Esko 6, Joni Ahvenainen 7, Silpo Heikki ruudussa 8 tällä hetkellä, ja otetaanpa nyt se kärkiporukka siihen ruutuun heti kärkeen, niin näin, ensimmäinen kierros tulee täyteen ja Teemu Vuolle tosiaan edelleen vetää letkaa ja yllättävät erot on ensimmäisen kierroksen jälkeen, jos ajatellaan, että tuhannesosista puhuttiin aikaa jossa. Joo, ehdottomasti. En osaa nyt itse oikein sanoa, mistä toi johtuu, mutta ehkä se sitten kaverit jonkin verran pelästyi siinä alussa, kun rupesikin koliseen menee ja tiedät Ja edelleen jostain syystä tulospalvelu antaa joko 1.0 tai sitten se antaa aikaa jo aikoja. Ei tosiaan osaa sanoa nyt juuta eikä jaa miksi tämä systeemi näin tekee. Joo, nyt on, näyttää mullakin täällä ihan ihme tuloksia. No. Toimiiko sulla, Samu, tuo iRacingin oma tulospalvelu, jos viittit siitä käydä listaa läpi? Joo, kyllä se nyt näyttää toimivan. Tosiaan Teemu Vuolle on kärjessä, hänen takanaan perässä tulee Elias Varis. Sitten Joonas Sorri siellä 3, Aleksi Elomaa siellä 4, Petteri Kotovaara nousi hienosti siellä 5 lähtemässä.
Petterin takana sitten Mikko Esko, Joni Ahvenainen, Ilpo Heikkinen, Juhana Kukkula ja Teemu Lappalainen. Ja tässä on meidän top 10 tällä hetkellä. Joo, eli poimitpa sieltä se ensimmäisenä ekassa kurvissa pihalle ajanut kaveri, niin otetaanpa replayhin. Juu, ihan hetkinen vaan. Eli tosiaan tässä kun odotellaan, niin Petteri Kotovaaran seurataan. Petteri takana tulee hyvä taistelu kaksi, kun Mikko Esko ja Joni Ahvenainen aivan peräkkäin. Ja katsotaan saiko Ahvenainen, ei saanut draftia ja itse asiassa taisi Mikko Esko ottaa Ahvenaisen siinä sijoitukseltaan. Mikko ainakin toistaiseksi näitä melkoista kyytiä, niin kuin näette, niin varsin vaihtelevia ajolinjoja tuohon viimeiseen 17 mutkaan, vai oliko 16 mutka, niin melkoisia eroja ajolinjoissa, että jotkut jannut uskaltaa vetää rohkeasti niistä röykyistä siitä sisäpuolelta, ja jotkut turvautuu vaan siihen pidemmän linjan safety-linjaan. Joko löysit tämän ekan kierroksen syypään, Samu? Joo, en syypäästä uskalla sanoa, mutta tämä kimmottuaminen tässä, tämä isompi meihemi, joka tapahtui tässä mutkas kolme, on oikeastaan kimmottuaminen sieltä 9, siinä rupeaa poliiseen, että siinä ei ole saattaa replayn kohdistettu. Niin. Joo, otetaanpas siinä kimmosuominen kuvi. Pikkunen hetki tässä kelaillaan. Kelaillaan Kimmo täältä kuviin, niin... No niin, nyt saadaan Kimmo kuviin, eli... Tosiaan joo, Kimmon perään siinä... Otetaanpas vielä uudestaan hidastettuna, kuka siinä Kimmon perään vetäisi. Joo, ja Kimmo Suominen tosiaan neljänneksikö oli kerennyt jo nousta. Joo, hieno sartti ottanut siinä mielessä, että... Mut sitten tuossa noi... Herrat, kuka hänen peränsä ajaa, en osaa sanoa. Mikko Niemi siinä tulee suoraan perään, että kyllä. Ja sitten siinä numero perässä 21. Ihan kaikki, niin tosiaan kaikki ehden väistään. Sitten se rupeaa vähän ihan kohta koliseen lisää. Että... Joo, melkoinen sumpu kyllä toi kurvi. Nyt ei ole yksin ajaessakaan helppo saati, että kun siinä mennään kolme rinnan. Joo, ja siellä sitten yksi, joku saa itsensä katolleenkin tuossa jälkitilanteessa, että... Joo, Marko Kasurinen tosiaan ottaa siinä viattomana ohikulkijana sitten iskua, että katsotaanpa vielä startti kokonaisuudessaan uusiksi. Eli tosiaan Markoa tässä seurataan ja joku siellä Markon edessä kävi hiekalla. No, tosta kuvakulmasta ei enää näy. Niin kuin näette, niin takana joku vetää nurmikolle ja kolmoskurvissa, joo, siinä meni katolleen, mutta puhuttiinkin sitten jo ihan eri sijoituksista, kun kärkikymmenikö. Joo, kyllä. Näin, palataanpa sitten suoraan lähetykseen takaisin, ja katsopas kuka sinne varikolle meni äsken, että joku kaveri kurvasi äsken sisään. Joo, siellä on varikolla Joni Ahvenainen ja Jukka Haaja, jostain syystä. Jukka Haaja näköjään otti sitten meidän resetin, ja Joni Ahvenainen... En tiedä mitä hän siellä teki, mutta jatkaa matkaa, että olisiko täällä mitään läpialorangaistuksia, mutta... Joo, Joni Ahvenainen tosiaan Mikko Eskon kanssa tappeli tuossa sijoituksesta vähän aikaa sitten, just ennen kuin replayhin siirryttiin, että... Liekö käynyt kontaktia sitten vai mitä, mutta... Niin, tosiaan, nyt on Joni Ahvenainen tippui ihan tonne näköjään tietokoneen tai tulospalvelun mukaan siellä 32, että se on sitten siinä. Aha, Aleksi harrastaa vähän... Kulkee omia polkujaan, että tässä kärkinelikko vetelee ihan lähekkään toisiaan, mutta Aleksi oikoi kyllä melkoisen kauniisti tuo äskeisen kurvi. Joo, siis vähän aikaisemminkin tässä kyseessä simulaattorissa ollut polemiikki, että tosta niinku pystyy ajamaan, eikä sitä... Ja siitä ei sanktioita tule vai? Siitä ei tule sanktioita, että se on lähinnä, että miten sitten herrasmiesmäisesti... Ajelee muiden perässä vai oikoko siitä? Ja nyt meni osaa... Joonas Sorri meni leveäksi viimeisen kurvin ulos tulon. Ja Aleksi, pääseekö kuittaamaan? Katsotaas. Siinä tullaan rinta rinnan. Ja hyvin yritti Joonas vieläkin puolustaa
vieläkin puolustaa linjaa. Aleksi tulee sisälinjalle ja nyt ei Joonas voi enää mitään. Kaksi kurvia hyvin pisti kampoihin, mutta joo, ei vaan enää auttaa. Niin, ellei sitten Sorri yritä nyt tulla tänne yhteen hyvää ohituspaikkaa tosiaan, ellei Sorrista yritä tuota tässä iskee takas vielä, kun on tuossa Elomaan perässä. Hyvä Timon saa kuitenkin. Joo. Ei viite lähteä kyllä. Ei. Ja Aleksi vähän puski suoraksi, mutta ei liekkö nyt sitten seuraavaan, kun jarrutukseen tuleeko ohi. Joo, ainakin jo ihan on kiinni kyllä, että nyt kovasti haluaa sijoituksen takaisin. Joo, tosiaan niin kauan kuin tosiaan pysyy tuossa ihan Elomaan perä takana. Katsotaanpas tosiaan, otetaanpa kaverin replayhin tuo sen viimeinen mutka edelliseltä kierrokselta, kun pahasti puski leveeksi. Ja näin päästään 17 kurviin ja leveeksi liukuu. Mitäs sanot? Röykyt. Joo. Tää on erittäin hankala mutka. Otetaanpas vielä pidemmältä uudestaan. Annapas tästä arvios. Joo, pelkästään jos se jaarruu. Näin vaan on, että tää jaarruu valossa on parantunut. Jopa niin ihan enemmän takarenkaan. Tää on tosi hankala paikka. Näin, ja takaisin kun tullaan, niin hetkinen, mitä siellä nyt on tapahtunut, kun lista näyttää, että Joonas Sorri olisi, no joo, korjaan. Näytti mulle vielä vähän aikaa, että se on neljäs, mutta, tai kolmas, mutta nyt vaihtui oikeaksi. Eli valitamme tosiaan tätä tulospalvelua jostain käsittämättömästä syystä. Tulospalvelu antaa aivan puuta heinää. Joo, ei toi ainakaan helpota tätä touhua nyt. Katsotaanpas tällä nytte. Viisi kierrosta ajettu, viisi täyttä kierrosta kuudes menossa, niin katsotaan tästä nyt sitten kilpailun kärki. Eli Teemu Vuolle viiden kierroksen jälkeen kärjessä, paras kierros 1.55, nää näköjään toistuu aivan oikein sentään. Ja näköjään nyt saadaan sitten oikeat sijoituksetkin ruutuun. Eli Elias Varis kakkosena, nopeimmalla kierroksen ajaneena vielä, mutta 1.2 sekuntia tää takaa jo matkalla. Aleksi Eloma tosiaan tuossa Joonas Sorri virheen takia kolmanneksi nousi. Joonas Sorri neljäs tällä hetkellä. Petteri Kotovaaren edelleen viides. Mikko Esko heti takana kuudes. Sitten siinä on pari sekunnin kaula Ilmo Heikkiseen ja Teemu Lappalainen onkin sitten 5 sekuntia jo jäänyt. Teemu Lappalaisen perässä heti Kimmo Suominen. Sitten parin auton rypäli eli Juhana Kukkula 10, Henri Salmela 11, Henri Vierumäki 12. Jari Ylimainen 13, Steven Savolainen 14, Jarkko Taskinen 15, Miika Virkki 16. Katsotaan listaa alaspäin. Niin, sano vaan. Niin, että tähän väliin voin sanoa, että Teemu Lappalainen ja Kimmo Suominen käy erittäin hyvää taistelua tuosta 18 sijasta, että Kimmo Suominenhan tipahti siinä alussa, lähti viidennen kilpailuun, mutta ajaa siellä 9 ja ahdistelee edelaivaa Lappalaista kyllä melkoisesti, että Mikko Niemi tosiaan meidän ruudussa näyttää retired, että en tiedä onko tuo paikassa pitävä, tarkistappa tilanne. Joo, hetkinen vaan. Joo, kyllä se on näköjään Mikko jättänyt kilpailusta kokonaan kesken. Eli tässä tosiaan seurataan kaksikkoa, Kimmo Suominen ja Teemu Lappalainen. Pitkää driftiä tulee Kimmo pomppuen yli ykköskurvista. Rattimies kyllä, että ton sai vielä pelastettu. Joo, tossa oli kyllä jo vähän niinku tuuriakin mukana, jos näin uskaltaa sanoa, että katsotaanpas nyt, kun ei radalla sen ihmeempää tapahdu, niin otetaanpas blimppi kamerasta tuo sama uusiksi. Ja kyllä ihan ulos tulossa, melkoista driftiä veti. Joo, saa olla kyllä tyytyväinen, ettei autosta lähtenyt lapastunut seinille. Täällä muuten tosiaan itse asiassa täällä jälkijoukossakin, täällä Marko T. Kasurinen ja Juha Liukkonen taistelee sijasta 18, aika ahkeraa. Tässä saadaan pojat kuviin just ja ei ihan vielä tähän jarruihin tullut. Marko toistaiseksi vielä pitää
sijoituksen, mutta... Joo, olivat jo vierekkäin tuolla ykkösmutkassa sillä aikaa, kun katseltiin repleitä, niin tota, ihan vierekkäin siellä. Että... Tosiaan 7. kierrosta tässä eletään ja... Tosiaan, ootko hämmästynyt tosta? Kattelin ainakin, että oliko nyt Villeniemi sijalla 16 sakissa vai missä se nyt on? Joo, Villeniemi on noussut hienosti jo sieltä ihan, onko se nyt 38 autoa vai 39 tarttas kilpailuun, niin tota on noussut siellä 16 ja näitä on kuitenkin kierroksia ajettu vasta 8, että melko se hyvä nousu. Minkälaista kierrosta vetää edellä menevään nähden? Viittikö katsoa, että otetaanko kuviin kohta? Marko tällä hetkellä näyttää muuten karkaavan Juha Liukkoselta, että... Joo, eli Villeniemi tosiaan ja siellä 16 ja sitten hän edellä siellä 15 ja Jarkko Taskinen, joka edellisen kierroksen veti niinku puolitoista sekuntia hitaammin, että... Ei se ole enää kuin ajattu... Ville tästä kuviin. Juu, että Ville on siellä perässä sitten kontissa kiinni kohta. Eli tässä tosiaan siellä 16 ja 15 sija on nyt sitten hakusessa ja 1.56.1. Ei huono kierros tälle radalle, mutta ei riitä kärjelle tällä hetkellä. Joo, ei tosiaan Teemu puolet takoo kärjessä 1.55.5 aikoja ja Elias Varis hänen takanaan ihan yhtä nopeasti. Jaha, siinä kukas tässä Villeniemen takana kävi Nurmikon puolella 7 mutkaan. Hetkinen, kun mäkin tästä tarkistan, että... Tosiaan sillä välin, kun tarkistat, että tossa katsotaan listaa, että tosiaan Teemu Vuole 7 kierroksen jälkeen vetää letkaa. Elias Varis pikkasen jää näköjään 10.2 per kierros. Kakkos siellä kuitenkin. Aleksi Elomaa tosiaan nousi kolmanneksi. Ja Joona Sorri itse asiassa nyt jää, että Aleksista, että Joonaksella ilmeisesti en tiedä mikä vaivaa, mutta... Niin, näyttää, että Petteri ahdistelee Joonasta ihan, ahdistelu pari kierrosta ihan siinä ihan perässä kiinni. Ja tota, mitä tulee tähän Villeniemen takana ajaneeseen kaveriin, se oli vaan Nikolas Alve, joka antoi niin paljon tietä kavereita, että ihan tonne Nurmikolle saakka. Hänellä ei siinä mitään ollut käynyt eikä muuta, mutta tota, ajattelin, että olisi kertaluokkaa kohteliaampi kuljettaja. Jees, tässä näyttää tosiaan, kun odotellaan Villeniemen sijan poimimista, niin poimitaan sitä Petteri Kotovara tosta ruutuun, joka tosiaan tällä hetkellä nyt sitä ajaa Joonas Sorria kiinni, ja siinä onko siinä nyt sitten kierroksella jäävä kaveri välissä vielä? Joo, siinä on Jukka Haajan sekoittamassa pakkaa sitten tuota, että... Eli tosiaan tässä on nyt. Petteri Kotovara kolmikon viimeisenä, ja joo, huomattavasti kyllä... lujemman menee kuin Joonas. Joo, ja hyötyy kyllä nyt varmaan selkeästi, että siinä on, nyt alkaa nyt kierroksen ohitettavia tulla enemmänkin, että siinä on taas Jukka Haja edessä Jari Kokkola, joka on myöskin kierroksella jääneenä. Nyt kyllä kärsii Joonas Sorri melkoisesti. Joo, ei tosiaan kyllä varmaan kivaa ole, että no nyt saat, nyt antaa tilaa ja nyt jäi Petteri sitten sumppuun heti keräämään. Ai, ja... Menikö, kostautuiko Petterille vai kuka siinä meni? Ei se Haaja sitten siinä spinnas tosiaan, että... Kerkesin jo kattoo, että... Just katosin mun ruudusta ja ensimmäisessä ruudussa pyörii kaveri, niin ohjataan, että kävikö Petterille huonosti. Joo, ei onneksi ei käynyt tosiaan, mutta nythän se ero taas vähän venähti, että ihan silmin nähen. Joo, tosiaan katsotaan nyt sitten, että löytyykö Petteriltä uudestaan potkua ajaa kiinni, että Petteri kuitenkin näitä... Yksi Suomen rattimiehiä ja Drivers World Championship-kandidaatteja, että... Ei kuitenkaan ihan hepposesta kaverista ole kyse. Ei, ehdottomasti. Tota, erittäin taitava ja ehkä mun mielestä aavistuksessa tämmönen kärsivällinen tyyppi. Et ei lähde nyt tosiaan niinku ihan äkkipikaisiin tilanteisiin eikä ratkomaan niinku hommaa, jos on niinku vaikka ajetaan kierrossa 5-10, että... Vähän niinku tämmönen, joka ajaa sitten enemmän ehkä järjellä kuin tunteella. Tosiaan nyt kun saatiin, otetaanpas nyt sitten yksi täys kierros vielä. Ja nyt itse asiassa vaihdetaanpas vähän perspektiiviä, koska Aleksi Eloma on nyt saanut Elias Variksen kiinni.
Ihan ei vielä jarruille pääse, mutta aivan perässä on. Joo, Alex näyttää ajavan ihan yhtä nopeasti kuin kärjessä Teemu puolelle. Siinä sitten Elias Varis niin kuin viime edelliselle kierrokselle hävisi tommosen kymmenyksen, puolitoista kymmenystä, että... Ja viime kisasta, kun muistetaan kaksikko Aleksi Elomaa ja oliko Mikko Niemi. Joo, niin kyllä. Ei ainakaan actionia puhuta tältä kaverilta. Joo, ei, että siinä oli varmaan vähän kummatkin sitten oli edeskisassa turhautunut siihen, kun kilpailu alkaa koko kausi vähän heikosti. Saat olla sekin silloin edellisessä kilpailussa, kun vähän kolisi sitten ja näin päin pois. Siinä tosiaan nähtiin, tähänkin... Kuinka... Niin sano vaan. Niin, että Elomaa taas käytti ton hyödykseen ton linja, jotka tossa sitten niinku... Mennään niinku sääntöjä harmaalla alueella, mutta siitä tosiaan saa ajaa, mutta läheskään kaikki kuljettajat täälläkään ei varmaan siitä edes tiedä, että siitä nyt saa oikeesti ajaa. Tai saa ja saa. En tiedä sitten mitä kilpailun jälkeen tää Trelletnetin ylijohto eli sukkahuutuosasto päättää, että tosta nyt voi varmaan jos joku oikein ilkeä on, niin protestiakin heittää, että mielenkiinnolla sitten odotellaan sitäkin. Toistaiseksi ei ole kyllä sijoituksiin vaikuttanut suoranaisesti, että... Ei oo kyllä, mut kyllä sitä meikäläisen näkemyksen mukaan, että jos sä nyt pystyt oikaisemaan vaikka ympyrän, niin ympyrän piirret puoli ympyrän, tiedät sä paperille ja mietit siitä, että vedät viivan suoraan, niin se on lyhyempi matka, kun kiertää sitä ympyrän, on tiedät kyllä. Sä reunaa pitkin. Jees, tässä tällä hetkellä lähestytään kilpailun puolta väliä, 24 kierrosta ja nyt on 11 menossa, että... Joo, että täällä tää rata on sen verran pidempi tuolta, kun se roudalta, niin... Tosiaan tähän lähetykseen ei saatu vielä Jari Ylimäiseltä uutta patchia tähän IRTVO-softaan, että oltaisiin saatu kausipisteet näkyville, jotta siitä pieni pahoittelu, että tosiaan ei saada lähetykseen edes edellisen kilpailun jäljiltä olevia pisteitä, saatiin tämän kilpailun jälkeen päivitettyjä pisteitä, että pystytkö Samu mistään kaivamaan edellisen kilpailun lopputulokset, niin näkis vähän että mikä se tällä hetkellä oli se kappitilanne. Joo, eli mullahan ne on täällä on esillä, eli edellisen kilpailun voitti Elias Varis ja kuittas siitä 25 pistettä, sitten Petteri Kotovaaraa jo roudalta tässä toiselle sijalle ja kuittas siitä 20 pistettä. Kimmo Suominen nappasi kolmannen sijan ja 18 pistettä, Aleksi Elomaa neljännen sijan ja 16 pistettä, Mikko Esko sijan 5 ja 14 pistettä. Eli siinä oli toi edellisen roudaltotan kilpailun top 5, joka on myöskin tällä hetkellä sitten tää meidän mestaruustaiston top 5. Miten jos katselet, vertaat sitä tuloslistaa tällä hetkellä tämänkin kilpailun tilanteeseen, niin kenelle se näyttää hyvältä ja kenelle näyttää huonolta? No kyllä se tällä hetkellä näyttää Elias Varikselle, että hän voitti edellisen kilpailun, tällä hetkellä ajaa siinä kakkossijalla ja... Niin hänelle se näyttää oikeastaan vahvimmalta. Toinen tietysti, joka tuossa nyt on hyvin, niin on Aleksi Elomaa, joka ajoi edellisessä kilpailussa siellä 4 ja nyt taistelee sijasta 2, että muuten en oikein... Niin, no tietysti Petteri Kotovaara, joka ajoi roudaton tuossa siellä 2 ja nyt tällä hetkellä on siellä 5. Siinä on noin kolme kaveria, jotka... Tässä kovalla riskillä vetää kyllä Aleksi. Tässä otettiin replayihin, kun sattui livenä näkymään jälleen näissä ykköskurviröykyissä, niin pitkää driftiä ja ei se kaukana ole, että se karkaisi. Joo, ei, että on se taitava kuljettaja. Aleksillakin on kuitenkin käsittääkseni 2-3 kauden kokenut tästä kyseistä autosta, niin radikaalista. Hän varmasti osaa tätä autoa viedä enemmän kuin äärirajoille. Istutaanpa hetken aikaa Aleksin kyydissä. Nyt ei tiedetä. Pikkasen on ääniasetukset jostain syystä tässä in-car-kamerassa kovalla. Eli ei ole varma, miten selostus tulee tästä läpi, joten katsotaanpa hetken aikaa Aleksin ja Eliasta, että miten pärjätään suhteessa. Jälleen mennään harmaalla alueella. Joo, kyllähän siinä nätisti ajolinjaa lyhentelee. En itse en viitsi tuohon ottaa kantaa tuolla, se on sitten se ylin tuomarista. Oi! Siinä oli kyllä nyt sai kiittää kyllä jo luojaansa, että ei ole pihalla. Että... Joo, siinä kyllä tosiaan Aleksi ottaa melkoisia riskejä, niin sitten ne voi myöskin kostautua. Eli
tässä tosiaan tullaan nyt mutkaan 16 ja sanoppa siitä nyt mielipiteessä ulkoa taitettiin niin kuin kuuluukin, mutta vähän liian aikaisin aukasti. Joo, ja tosiaan siitä kun sitten vasemman puolemman renkaat meni tuonne nurmikon puolelle, niin hyvä, ettei lähtenyt kuin autolapasta tuossa, kun painaa kaasua, niin. Mutta olihan toi oli taiturimainen pelastus. Sanoin, että vähänkin kokemattomampi kuljettaja olisi vaan sulkenut silmänsä ja ollut sitten kaiteessa. Kun olisi pelästynyt sillä lailla. Tosiaan siinä tosiaan Heikki Tyni on nyt Aleksin edessä hyvin antaa Heikki tietä. Aleksille ei tuota vaikeuksia eikä hirveästi aikahävikkiä, mutta toi pienehkö nurtsin vierailu vähän kyllä maksoi nyt kyllä tähän taisteluun aikaa, että Elias saa nyt pikkasen hetken hengähtää. Joo, semmonen vajaa 2 sekuntia tuli tota sitten eroa tossa kertaheitolla, että. Otetaanpa tästä nyt sitten kärkikaveri kuvin, kun on täydessä yksinäisyydessään ajelee. Mitä sanot, ajaisiko Teemu mieluummin kilpaa jonkun kanssa vai yksinäisyydessään, että kumpi on mieluisampaan pro-jätkille, että keskittyminen pysyisi? Niin, tota kai se, kai siinä sitten, eihän tää ei ole älyttömän pitkä kilpailu, että siinä mielessä varmaan tämmönen sopiva pyrähdys, ettei ei pääse missään vaiheessa, tulee ihan älyttömän tylsää. Toisin kuin sitten jos puhutaan jostain oikein kestävyyskilpailusta, mutta onhan se kivempi ajaa ykkösenä kuin kakkosena, eiköhän tää ihan melkein jokaisen kilpakuljettajan tuota mielipide on. Arvaisitko muuten tästä nyt hatusta, kun satuin katsomaan statistiikkaa, kuinka monta kaveria kattelee lähetystä? En nyt en uskalla, kun mulla ei sitä ole näkyvissä tossa ikkunassa. Olisiko joku 5 mitään? 77. No niin. Nyt pitää vähän miettiä, mitä tää suustaa ulos suoltaa. Että. Niinpä. Tosiaan muuten edellisessä kilpailussa huomaan semmoisen pienen yksityiskohdan tässä, että edellisessä kilpailussa meillä oli voice chatti pois päältä, eli mahdollinen radalla käyty keskustelu ei kuulunut tänne, ja siitä itse asiassa kritisoitiin kilpailun jälkeen, että moni ei tätä tiennyt, että säännöissä, että kilpailun aikana ei excessive chattia sallita, eli turhan palttista pölytystä, mutta tähän kilpailuun tämä voice chatti jäi vahingossa päälle, mutta vihaustakaan ei olla kuultu, että on tainnut mennä oppi perille. Joo, ja tuota kuvien ulkopuolelta nyt kerrottakoon, että tuossa on jotain Joonas Sorille käynyt, koska hän on nyt mä rukoitan tässä nyt itse selata, mitä tässä nyt on tapahtunut, mutta tällä hetkellä Petteri Kotovaara noussi siellä 4 tuossa Kojo maalilinja ylitte kierroksen 13 jälkeen. Mä koitan tätä itse kelata, että minne tuo Joonas Sori tuosta 4 sieltä oikein on hävinnyt, että ihan hetkinen vaan. Jees, tässä tosiaan tällä hetkellä seurataan Petteriä, mä voitais, nyt on kilpailun puoliväli vähän aikaa sitten ylitty, niin otetaan väliaikatilanne, eli 13 täyden kierroksen jälkeen Teemu Vuolle edelleenkin vetää letkaa, ja siinä myöskin näkyy ruudussa nopeimmat kierrosajat, ja Teemu ja Elias tällä hetkellä kärki 8:sta aivan omilla sekuntiluvuillaan, ja tosiaan Elias Varison kakkosena, Aleksi Elomaa kolmantena, ja siitä tosiaan Joonas Sorri, Elias Variksen tallikaveri, jonnekin tipahti. Samu siellä kovasti sitä kalastelee, että mitä kävi. Tosiaan Petteri Kotovara tämän seurauksena 4, Mikko Esko 5, Ilpo Heikkinen 6, Kimmo Suominen 7, Teemu Lappalainen 8, Juhana Kukkula 9, Jari Ylimainen 10, Henri Salmela 11, Ville Niemi 12, Joonas Sorri 13. Eli pitkälle on Joonas käy tippunut kyllä. Joo, mutta voisi ottaa Villeniemi siinä ihan hyvää nousua jatkaa, että katsoo miten nopeasti ajaa. Joo, eikös hän ole 6. viimeksi puhuttiin. Juu, että ja katsoo nimenomaan hänen kierrosaikojaan tässäkin ruudulla näkyy verrattuna edellä ajaviin, niin tuollaista sekuntia nopeampaa niin kuin ihan järjestää, niin kuin näin, niin 1,5 sekuntia ylittää, melkein 2 sekuntia nopeampia kierrosaikoja. Kyllähän sieltä nousee Ja se mitä tähän Joonas Sorriin, niin näyttää siltä, että kierroksen 13 jälkeen hän vaan ajaa varikolle ja jostain sitä keskeyttää sieltä 4, että en tiedä yhtään miksi, mutta siihen jätti leikin Joonas kesken. Eli pahempaa kolaria tai mitään leveäksi ajamista ei käy? Ei, että siinä oli takana Petteri Kotovaarakin, niin varmaan 5 sekunnin, 4 sekunnin päästä,
parin kolmen sekunnin päässä ja siinä se vaan Joonas sitten kaartaa rauhallisesti varikolle ja lopettaa ajamisen siihen. Että. Tässä muuten kun katselin äsken tuota kärki kahdeksikkoa kautta kymmenikköä, niin siellä oli hetkinen, nyt täytyy vähän aikaa miettiä, etten sano väärää nimeä. Ilpo Heikkinen siellä 6. Ja ei tainu olla Roudalantassa tämä nimi kovin ylhäällä listoissa kun. Ei, ja itse asiassa tännekin kilpailuhan Ilpo Heikkisen Ilpo lähti sieltä 13. Et hän on nyt näitä sit, jotka on niinku siinä alun kolareista ja muista hyötynyt melkoisen paljon, että. Ja sitten tota, jos palataan vielä Joonas Sorriin, niin nythän sitten onkin ilmestynyt takas radalle ja tulospalvelun mukaan ajaa siellä 13. Et nyt en todellakaan tiedä, mitä hän on siinä välissä tehnyt, mutta ihan selkeästi tota, pysäytti varikolle ja hävisi niinku ruudusta kokonaan. Eli ei edes ollut mitään välitankkausta tai muuta suorittamassa. Mielenkiintoista, täytyy kysellä sitten Joonakselta. Jees, eli tulospalvelusta tosiaan sen verran, että edellisestä lähetyksestähän meitä kritisoitiin siitä, että tulospalvelu peitti turhan paljon ruudusta ja tähän tota, meikäläisen piti muistaa tehdä tuo pieniä graafisia korjauksia, eli piti tehdä läpinäkyväksi tuo tulosliuska, mutta valitan tätä, että ei riittänyt aikaa enää tehdä, jotta saatiin kaikki videot ja muut kamerakulmat tähän lähetykseen tehtyä. Mutta ensi lähetykseen tosiaan tulospalvelusta, eli tämä näkymä tulee olemaan läpinäkyvä, eli ei tule häiritsemään katsomista. Ja kun katsotaan tässä pikaisesti nyt kun aukasin listan, niin katsotaan kierrosaikoja. Aleksi Elomaa pääsi myöskin nyt alle 1.55. Ja muuten kun katsoo tätä listaa, niin 1.55 kavereita löytyy top 8, top 16 ja ihan päälle vähän. Silloin tällöin kierroksella löytyy myöskin 20 joukosta, että kertoo vähän omaa kieltään tämän radan vaikeuksista, lähinnä just noista röykyistä. Joo, kyllä se on aika tuuri joskus, miten ne pahimmat röykyt on nimenomaan minun mielestä siinä ykkösmutkassa ja sitten vikassa mutkassa. Ja näistä varsinkin se viimeinen mutka on se hankala, että siihen tullaan kaasupohjassa 250. Ja se on niinku semmoinen jännä, että se on semmoinen niinku ennäs normaali ympyränmuotoinen mutka, vaan se ensin kääntää vähän ja sen jälkeen niinku rallitermejä käyttääkseen, niin se kirraa. Eli se on, jos se rataa paremmin tunne, niin se on jopa hämäävä, niin kuin tässä me nähdään, niin tota, hämäävä mutka sen takia, koska se tota, siinä joutuu niinku jarruttaa ja samalla kääntää autoa. Ja samalla on sitten tietysti röykkyä, kun betoni niin siinä on, niin se on kyllä hankala, piru hankala mutka. Mutta muuten tämä rata tuota. Niin, sen verran jos vielä nopeasti sanoin, että muuten tämä rata on suht ystävälle näille radikaaleille, eli näähän ei tykkää nimenomaan korkeista kanttareista, ja täällä oikeastaan joku muutamassa mutkassa niin älyttömän korkeita kanttareita, että niitä joutuisi todenteolla varoa. Ne on ne mutkat 2, 3 ja 4 muistaakseni, missä on sitten oikein kunnon kanttareita, mutta muuten tää saa ajaa suht niin kuin. Tässä juuri kuvissa. Juu, eli muuten uskaltaa kyllä ajaa ja kiihdytellä noin kanttareiden yli, ne on niin matalia täällä. Ja tosiaan just tässä kun kierrosajoista päästiin puhumaan, niin Marko Suokas 22. ja kierrosaika 1.56.181. Ja esimerkiksi kärkikymmeniköstä löytyy kavereita, jotka ajaa samaa aikaa, että. Oho, ja mitä siinä Marko Suokkaa edellä tapahtui, Tovi, sitten sitä hetkinen, ajoiko siinä pitkäksi tää Uppalan Pertti? Ja nyt Uppalan Pertti pyörii täällä lisääkin. Joo, hetkinen, jostain sitten Pertti Uppala jo sitä Markusuokkaa edestä nurmikoille ja sen jälkeen sitten pääsi jatkaa, mutta pyörähteli tuolla seuraavassa mutkassa vielä lisää, että. Katsotaan, otetaanpa tästä takapakkia ja katsotaan mitä pojalle käy. Vielä yksi pykälä taaksepäin ja päästään sitten onboardiin, eli näin. Tässä ollaan Pertti Uppalan kyydissä ja sanoppa nyt sitten radikuskina, missä menee vikaan. Joo, en mä minkä takia hän sitten tonne ajaa tuossa tota, näyttäisi niinku tuossa ihan alussa ajo vähän nurmikolle, mitä täällä myöhemmin nyt tapahtuu. En uskalla kyllä sanoa, mutta menikö sitten varmaan jarrutukset vaan vähän myöhemmin.
Oudon ajolinja kyllä valitti tuolla 7 mukaan. Joo, taisi tosta vähän, ja sitten jos tästä jatketaan vielä vähän eteenpäin, niin hän tekee tuolla sitten uuden virheen myöhemmin, joka on paljon radikaalimpi. Tästä tosiaan tullaan kymppimutkainen tässä, se kävi se pahemmanlaatuinen, kyllä. Pahasti myöhästyy jarrutus, pari vaihdetta kerralla pienemmäksi, ja sitten se maksaa tämän. Joo, taisi pelästyä sitä, että siinä tuli Petteri Kotovara ohittelemaan näitä kierroksella tai näin päin pois. Taas takaisin tosiaan suoraan lähetykseen. Ja kaapaappas sieltä nyt joku taistelukaksi tänne näin, päästään suoraan lähetykseen ihailemaan. Joohan, täällä näitä taistelukaksi voi tosiaan sen verran Tillemiä. Me ohitti tossa Henri Salmela, niin vähän odotettiinkin, että sen verran iso nopeusero kavereilla kierrosajoissa. Ja tällä hetkellä Villeniä myös siellä 11 ja jahtaa Jari Ylimäen siinä 4 sekunnin päässä. Mutta tota oikein kun on taistelupari ja siis oikein niinku miettiä vastaan, mitä mä tuosta sanoa. Täällä Jarkko Taskinen siellä 14, Marko T. Kaurinen siellä 15 ja vielä Henri Vierumäki siinä sekunnin päässä takana, niin ajavat suht hyvässä ryppäässä, mutta... Joo, tosiaan edellisestä lähetyksestä kovin sanottiin, että olisi haluttu häntäpään taisteluita myös kuviin, että onko siellä Villeniemen takana mitään tapahtumassa? Niin, siis Villeniemen takana tosiaan olisi tämä hetkinen, kun mä katson, Jarkko Taskinen siellä 14, Marko T. Kakunen siellä 15 ja Henri Vierumäki siellä 16, että siinä ajavat aika... Siinä on Jarkko Taskinen nyt kuvissa ja tosiaan siinä mennään ihan peräkanaa, että Marko Kasurinen heti perässä ja... Katsopas viimeistä kierrosaikaa, että kumpi on niskan päällä. Kyllä siitä näyttää menevät aika itse asiassa aika tason ton viimeisen kierroksen. Nyt kyllä niinku ihan selkeästi Marko T.K. kyllä painostaa Jarkko Taskista, että nythän sitä lähtee jo melkein hakemaan ohituspaikkaa, vähän näyttää nokkaa tuolla sivulla. Että. Katsotaas nytten, saako Marko hyvän drivin tähän pitkälle takasuoralle, että uskaltaako lähteä sinne röykkyjen sekaan kurvin loppuosaan, ei varmastikaan uskalla jarrutusta jättää, mutta jos tästä saa hyvän drivin, niin ennen tuota sisäänkääntämistä voi jo kuitata. Ei lähde vielä. Joo, ei uskaltanut kyllä. Että. Joo, ei, toi on kyllä niin hasardipaikka lähteä hakemaan ohitusta, että siinä pelataan niin upporikasta rutiköyhää sen jälkeen kuin olla ja voi. Että. Tässä tosiaan tullaan pääsuoraan ja kierros 19 lähtee liikenteeseen. 18 täyttä kierrosta on ajettu, eli 6 täyttä vielä jäljellä. Ja mitä veikkaat, pystyykö Marko tuosta kuittaamaan vielä? Onhan täällä ohituspaikkoja, että se vaan, että riittää kärsivällisyys, ettei tähän hätiköimään. Vaas katsoa nyt. Sieltä tulee toisaalta sellainen niinku kierroksilla ohitettavia, näkyy tuolla kameroiden ulkopuolella. Sieltä tulee nälkikavereille 3 kierroksilla ohitettavaa, jotka taas taistelee omista sijoituksista. Et sekin sitten sekoittaa tätä pakkaa ihan kohta. Että näiden kavereiden edes tosiaan Heikki Tyni ja Isto Tihonen taistelee vissiin sieltä 25. Pojat juuri. Joo. Et sieltä kun noi saavat heidät kiinni, niin siinä sitten voikin tulla melkoista sijoituksen muutoksia, jos eivät rupee sitten väistelemään nää istoja. Heikki. Joo, ja tosiaan ne ketkä katsojista ei ole tällä radalla ikinä ajanut, niin kerrottakoon, että tosiaan jos tästä vähän keskustellaan tässä, kun Heikki Tyniä ja Heikki Tyni kaksikko seurataan, niin jos tästä radasta vähän puhutaan, niin tosiaan ohituspaikkoja löytyy, mutta tää on sellainen rata, mikä nöyräks vetää kyllä kokeneemmankin kuskin, että ei hirveesti anna anteeksi. Itseasiassa Taskinen lähti ohittaa Kasurista tänne, tullaan vikaan mutkaan. Nyt tässä voi sattua melkein mitä tahansa, että tulevat ihan vierekkäin. Tässä. Tällä kertaa Kasurinen kuittas, että hyvän drivin sai. Joo, tai itseasiassa Kasurinen sai puolustettua omaa sijoitustaan. Ei kun hetkinen, kuittas anteeksi tosiaan. Ja siinä pääsi Henri Vierumäki sitten ihan Taskisen peesiin taas kiinni tossa, että itse asiassa
mun tulosjoskassa Henri Vierumäki oli edellisellä kierroksella 13 ja nyt hänen sijoitus on 15. Et katoppa, onko Henkalle käynyt jotain. Joo, ihan hetkinen tota. Ainakin en tiedä, oliko tämä tulospalvelu jälleen kerran ajantasalla vai ei olisi eka kerta tänään. Joo, näyttää sitten kyllä tää Henri Vierumäki on kokoillut noin kavereita joskus kelata. Joo, elikkä se oli sitten tulospalvelutuki. Et tosiaan, Henri Vierumäen edessä Marko Kasurinen onnistuu kuittaamaan 13 sijan itselleen ja otetaan tästä, kun käydään. Joo, sano. Niin, ei Taskinen, ei kyllä nyt ihan hyvin pysyy tuossa P:ssä mukana, että ainakin noihin jarruihin tullaan. Villeniemi tosiaan tällä hetkellä jo 9. Eli joo, joo. Uskomatonta nousua tekee kaveri kyllä, että siinä on Jari Ylimäinen edessä ja niin kuin näette, niin 57.254 on Jarin viimeinen kierros, kun taas takana oleva ajaa 1.56 tasan, eli yli sekuntia joo. Kierros ottaa Ville kiinni. Joo, ja tuota, se on ihan tota, kattoo miten monta kierrosta on maali, niin kyllä Ville tosta Ylimäisen voi vielä poimia, eli 8. siellä nousta, mutta Teemu Lappalaista ei varmasti aja kiinni, että joo, elikkä tosiaan tässä nyt täyttyy Villeniemeltä 20. kierros, eli tasan 4 kierrosta matkaa vielä maaliin. Katsotaan tässä samalla nyt sitten, kun Villeä odotellaan, että Jari Ylimäisen kanssa taistelu kaksikoksi, niin käydäänpäs lista läpi. Ja tosiaan, 20 kierrosta ajettu 24. Sebringissä, ja Teemu Vuoli edelleenkin alusta loppuun johtaneena vetää letkaa. Elias Varis siinä edelleen kakkosena ja Petteri Kotovaara tipahtanut näiden kavereiden kyydistä, kyllä. Mutta poiminut Aleksi Elomaan. Mitä Aleksille on tapahtunut? Näköjään täällä kierroksen 20 viimeisessä mutkassa, niin Petteri Kotovaara poimii Aleksi Elomaan päänahaa. Aleksi näyttää tosta tekemään pienen virheet, jos me sitten tonne replayille saadaan. Niin tota, joo, ihan otetaan se kohta replayille. Käydään tästä tätä lista läpi, ettei tarvitse seisottaa tässä, eli Ilpo Heikkinen tällä hetkellä 5. noussut, Kimmo Suominen 6, Teemu Lappalainen 7 ja Jari Ylimäinen 8, ja tosiaan tässä nyt sitten Villeniemi 9. ahdistelee häntä, ja Henkka Salmella noussut myöskin 1. ja 10. Joonas Sorri on 11, ja Joonas sanoi, että lähti tosiaan kilpailuun 3. ruudusta, että joo, ja teki ei ihan putkeen mennyt Joonaksen kisa. Joo, ei, etten tiedä mikä hänelle siinä tuli sitten. Tosiaan ensimmäinen kierroksella jäänyt siellä 19, Juho Alkio. Ja ensimmäinen keskeytynyt löytyy sieltä 31, Petri Pyöriä. Näin. Hieno tässä on vielä kierros aikaa, kun odotellaan Villeniemen ohitusta, niin otetaanpas se Aleksi Elomaan kuittaus tästä. Juu, eli se oli kierroksella 20 ja viimeisen mutkaan tultaessa. Että eli Petteri Kotovaara kuittasi Aleksi Elomaan ja otetaanpa se tästä replayhin. Kierroksen 20 lopussa. Kyllä. Ja siinä sillä aikaa voisin tässä selittää sen verran, että ihan hieno homma, että näköjään 36 kilpailun startanneesta mukana vielä on 30 kuljettajaa. Tämä on melkoisen paljon, pitää vielä sitä painottaa. Että 36 kuljettajaa. No niin, ja tästä saadaan replaynä kuviin tämä Petteri Kotovaaran eli ohitus, eli tällä hetkellä tosiaan kolmas, mutta ei ollut vielä tässä vaiheessa. Joo, että hyvät kivutukset saa tossa ja ei rinnalle, ei pääse tuonne jarrulle, mutta sitten painostaa sen verran Aleksia, että Aleksi tekee pienen virheen siinä. Otetaanpa sen ihan viruttaen saman vielä Aleksin näkökulmasta, niin katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. Eli tekeekö Aleksi vaan jarruvirheen vai? Joo, kyllä se vähän siitä näyttää, että jarruvirhe ja röykyttää, pomputtaa niin maan pahuksen. Joo, siinä oli tosiaan kyllä taas rattimiehen ansiota, ettei oltu seinässä, että toi oli kyllä jo todella paha pomppu. Joo, kyllä tuossa on muutama erittäin paha pomppu. Varsinkin jos ajolinjalta ajautuu semmoista röykkyä, että kun tää tosiaan tää sen verran tästä Sebringin radasta vielä, että tää on vanha semmonen
lentokoneen tukikohta, niin tää on osittain betonia ja osittain asfalttia. Ja toi betoni tosiaan, kun on tommosia betonilaattoja, niin ne on kyllä saumat ja muuten ne laatat itsessään, ne on vähän... Tää on 60 vuotta vanha, yli 70 vuotta vanha, tää on rakennettu 40-luvun ihan alussa, niin sen verran vanha mestani. Katottiinko tossa muuten äsken herran nimeltä Marko Kasurinen? Koska nyt pitää niin näyttää, niin Steven Savolainen on kuitannut. Ainakin mikä tulospalvelu on. Joo, mäkin tässä koko ajan katon, mitäköhän Markolle sit tossa on tapahtunut. Koska tällä hetkellä tulospalvelu näyttää, että Kasurinen 19 ja hänen edellään menee 20, eli jotain on käynyt. Pääsuoralla meni mun nähdäkseni Steven ohi, mutta en nähnyt, kävikö vikassa kurvissa jotain kämmiä. Joo, eli kierroksella 20 hänelläkin, Marko T. Kasurilla viimeisessä kurvissa lähtee auto alta ja kaiteisiin ja resettiin. Resetin joutui otamaan. Joo, sääli sinänsä, koska oli hienosti noussut 9. sijaan. Anteeksi, otetaanpa tässä vaiheessa se Villeniemi kuviin, koska ettei nyt sit jo kerennyt kuittaamaan, kyllä vain. Kyllä juuri kerkesi kuittaamaan Jari Ylimäisen ja nousi 8. Katoppas Samu, missä kohdassa tää ohitus käy, niin otetaan se nyt sitten vielä kuviin. Tätä nyt odotettiin tossa pari kierrosta. Joo, ihan tota. Eli tosiaan kahta viimeistä kierrosta kilpailussa edetään ja Teemu Vuoli edelleenkin Elias Variksen kanssa vetää kärkeä ja Petteri Kotovara tosiaan hienon nousun tehneenä, että nyt en muista miltä sieltä lähti kilpailu. Vilkaseppas sieltä gridiltä, miltä sieltä lähti. Anteeksi, kuka? Petteri Kotovara. Petteri Kotovara lähti sieltä 7 kilpailuun. Ja tällä hetkellä tosiaan kolmantena ja kuittasi ihan ajamalla Aleksin päänahan, että Petteriltä kyllä todella hieno kilpailu. Tässä tosiaan seurataan Ville Niemeä, joka huimaa kierrostaan esitänyt kyllä koko kilpailun läpi, mutta valitettavasti sijoitus on vain 8. johtuen siitä, että Ville Niemi joutui starttaamaan varikolta kilpailuun edellisen kilpailun sähellysten ansiosta. Kyllä, ja täällä ei oikeastaan täällä viimeisen mutkan jarrutuksessa kierroksella 22 Ville sitten kuittaa Henry siitä edestä. Katsotaanpas tästä nyt viimeistä kierrosta eletään ja Teemu Vuoletta seurataan vetää letkaa. Otetaan se vielä se Jari Ylimäisen ja Ville Niemen ohitus sitten uudestaan kilpailun jälkeen. Katsotaanpas tässä, kun saadaan jannut ensin maaliin. Ja kerrottako muuten tässä välissä, että ollaan saatu 12 katsojaa lisää. Melkein 90 katsojan rajassa liikutaan jo. Joo, en tiedä mistä on sitä kaverit tänne ilmestynyt. Joo, ei oo kyllä. Ei oo kyllä tietoa, että onko täällä nyt joku ompeloseura saanut väärän linkin, mutta... Tervetuloa vain kaikille ja tosiaan tässä eletään Sebringin kilpailu Trelletnetin kauden toisen osakilpailun viimeistä kierrosta. Ja viimeinen kurvi nätissä sladissa tulee Teemu Vuoli maalin viivalle ja voittajana tulee kilpailussa maaliin näin. Heikki Tyni seuraa perässä kierroksen jääneenä. Elias Varis siinä kuittaa kakkossian. Tuomas Koskela 17 ja sitten odotetaan Petteri Kotovaaraa ruutuihin. Sieltä tulee Petteri. Ja Aleksi Elomaa jäänyt melkoisen paljon. Juho Alkio sieltä tulee 18. Marko Kasurinen 19 ja nyt vasta Aleksi Elomaa ruutuun. Eli Aleksilla on kyllä ollut todella tuskallinen loppuosa kilpailusta. Ja siinäkö? Jaha, Aleksi taisi sitten suutuspäissä räjäyttää oma koneensa. Joo, kato. Näin tosiaan maaliin ollaan tultu kärjen osalta. Muutamaa kaveria vielä odotellaan sieltä viivan yli. Ja tosiaan näin kaatui sitten meidän selostussofta. Hyvä. Puutataanpa noin. Eli kilpailu on kärjen osalta ainakin päättynyt. Muutama kaveri vielä rataa kiertää, mutta tästä saadaan lopputulokset, eli 24 ajetun kierroksen jälkeen sä voisit Samu käydä tosta listan läpi ja sanoa samalla omat mielipiteesi yllätyksistä kautta muusta. Juu, eli Teemu Vuolihan sen dominoivalla tavalla tai ajolla kilpailu jokaisen kierroksen johti ja paalupaikalta
voittajana maali ja Elias Varist siellä 2, Petteri Kotovaara hieno nousu sieltä 7, siellä 3, Aleksi Elomaa tippu hieman, siellä 4, sitten Ilpo Heikkinen, Kimmo Suominen, Teemu Lappalainen ja Ville Niemi, siinä on meidän top 8, että jos vielä Jari Ylimmäinen ja Joonas Sorri sieltä 9 ja 10. Se olisi kyllä mielenkiintoista nähdä, mitä Aleksissa lopussa kävi, kun tippui 11 sekuntia Petteri Kotovaaraan nähden, oliko peräti viimeisellä kierroksella. Että... Tosiaan tässä samalla kun tässä lopullinen tulosliuska edessä, niin takana pyöritellään tätä Jari Ylimäisen ja Mikko Niemen kamppailua ja koitetaan, ei kun Ville Niemen korjaan anteeksi, ja koitetaan saada tämä Jari Ylimäisestä tehty ohitus tästä ruutuun. Ja... Tässä se taitaa kohtapuoliin tulla. Näin. Tässä lopullinen tulosliuska ja tässä vielä replaynä katsellaan tätä taistelukaksikkoa Jari Ylimäinen ja Ville Niemi. Jälleen kerran taitaa se ohitus käydä tällä kuuluisella takasuoralla. Joo, siellä viimeisessä muutoksessa taitaa saa hyvät imutukset tuossa suoralla Ville Henkasta ja sitten viimeiseen mutkaan, niin siellä sitten. Eli tässä tosiaan tullaan kohti 17 mutkaa, joka on pirulliseen pomppuinen. Tässä kohdassa ei vielä, mutta nyt kun taitetaan tässä kohdassa, niin alkaa pomput. Eli ja auto hyppii, ajat sitten suoraan tai käännät, niin auto röykyttää todella pahasti. Ja nämä autot varsinkin ovat aika nirsoja noiden pomppujen suhteen. Että... Kyllä, ja siinä sitten Ville kuittas Henri, siinä vähän liuku tosiaan pitkälle. Että... Mut tosiaan, jos saat jossain vaiheessa repleitä tästä Aleksi Elomaa Petteri Kotovaara taisteluparista, niin siellä kun kierroksella 24 ensimmäisessä mutkassa, niin siinä tapahtuu Aleksille, että se kannattaa ihan katsojillekin näyttää, että 24 sitten. Alussa. Kyllä. Otetaanpa tästä Aleksi kuviin näin. Otetaan vielä onboardi kuvasta, eli tässä eletään nyt. Kiitos vastauksesta, Aleksi. Eipä eletä vielä yhtään mitään, vaan... Kiitos taas jälleen kerran softalle, eli otetaanpa replaynä sama tilanne näin, eli Aleksin kyydissä ollaan nyt. 24. kierrosta tässä vedetään, niin tässä samalla haastateltavia tulee tässä selostussoftaamme ja katsotaan ensin tämä Aleksi tänne just tuli TeamSpeakiin, että tässä katsotaan juuri sun viimeisen kierroksen epäonneen tässä Petterin takana. Et haluatko itse kertoa mitä tossa kävi vai sisäseinä hipaisu? Ei voi. Joo, siinä vähän lähti perävissi sieltä. Kai siinä sen kummempia tapahtunut. Mitäs tosiaan kilpailu ohi ja... Oliko nyt sitten mielestäsi parempi kilpailu kuin se edellinen? Edellisessä sentään tapahtuma riitti. Yhtä huonosti tuo meni niin kuin kokonaisuudessa, mutta... Tuloskaan ihan sama. Eli ihan yhtä huono tai hyvä kilpailu kuin... Edellinenkin. Mitäs tossa, mitä oot mieltä, kun katsotaan tota kärkikahdeksikkoa, niin oliko mielestäsi yllättävää, että yhtä 5-4 ei nähty kovin montaa kertaa muuta kuin kahden kärkikaverin osalta? No eikä siinä kisaa bensat, niin vähän hidastuu vauhtia. Itekin pari 3-4-5 kertaa vetäisi alle 5-5. Joo, sulla tosiaan ainakin nopein kierrossa näyttää 1.54.8, mutta tässä suuremman osan aikaa niin kärkikaksikko on jo 54 puolella ja sitten siitä kymmenenteen sijaan alaspäin niin mentiin 5.5 ja 5.6, että oliko varman päälle vetämistä missään vaiheessa pomppujen kohdalla? Täysillä vai se varmaan näkyikin? Joo, siinä kyllä parin otteeseen ihaltiin sun korjausliikkeitä. Mites Petteri?
onnittelut vaan hyvästä kisasta, että seitsemäntenä taisit lähteä kisaan ja kolmantena tulit maaliin, että mikäs mietteet? Aika hyvät fiilikset, kun alkuun ajattelin, että mitenkään tässä käy, että ei ollut hirveästi vauhtia tuohon kärkikahinoin. Kuitenkin Aleksi haastoi tuossa lopussa ja siinä Aleksi sitten vikassa kurvissa teki ajovirheen ja päästi kuittaamaan. Jep, siinä sitten Aleksi painosti aika kovaa, onneksi hän piettyy hermot kurissa. Ei tullut itse tehtyä virhettä siinä edellä. Mites sulla oli toi röykkypuoli tällä radalla, että otitko pompuissa varman päälle vai veditkö samalla asenteella, että joko lähtee tai sitten ei? Joko lähtee tai sitten ei. Oli ihan mukava driftailla. Joo, sitä tosiaan nähtiin tässä useampaa kertaa useamman jätkän otteesta tässä kilpailussa. Mutta mites? Joo, sano vaan. Niin. Eli mites Petteri, nyt kun sulla on kaksi kilpailua oikeastaan tässä alla ja kummassakin kilpailussa on melkoinen nousu. Eli ekassa kilpailussa ajoit toiselle sijalle jostain, oliko sekin jostain startti jostain sieltä 7 vai 8, nyt ajoit täällä. Se oli viidennet sieltä. Joo, ja nyt tosiaan sitten, nyt täällä 7 sieltä 3, eli taidat valitettavasti mä nyt en, jos semmoinen matikkapää, että pystyisin laskemaan pisteet ihan lennosta. Näyttää siitä, että sä oot mestaruustaistelussa toisella sijalla, ja seuraavana on sitten 2 viikon päästä toi Filip-Islandin rata, niin mitäs sä tykkäät siitä paikasta? Mitä nyt on kokeillut, niin ei ole oikein ollut minun rata. Semmoinen vähän liian nopea, en oikein tykkää. No niin, no se oli sitten kiteytettynä siinä, eli et tykkää, mutta hyvin on kuitenkin tähän saakka nämä kilpailut mennyt, että nousu johtoisesti. Niin näin on. Mites onko mitään Petterille henkot suosikkeja tässä samalla kun videon lopussa saadaan tämä Vipen tekemä modifioitu kauden intro, eli seuraavaksi tosiaan Phillip Island ja sitten taitaa olla Mosportti vuodossa. Onko se sitten mieluisampi kuin Phillip Island? On. Sitä odottelen vähän enempi. Eli tässä tosiaan tänään ajettiin Sebringin osakilpailu ja tosiaan kauden 2.8. osakilpailussa ja Phillip Islandin vuorossa tosiaan ja radikaalit kyseessä. Mitäs Aleksi odottaa Phillip Islandilta? No parempaa kuin täältä, kun sentään kunnon kilparat eikä tämmöinen tasaisen lomalla. Onko hyviä mieluisia kokemuksia muillakin? Tai ootko millä kalustolla kyseistä rataa tahkonnut? Petterin kanssa tänään aiemmin puhuin, niin ainakin vettejä on ajennut Phillip Islandilla. Mites sulla on tämä kokemus Filipilta? No, ainakin V8 ja Formulalla ja Indyllä ja varmaan sitten vielä tällä on radikalla pari kiekkaajana. Miten muuten Petteri ja Aleksi, niin oliko teille yllätys tämä, että tuli niin kuin ensimmäiseen kilpailuun hetkenä, kun mäkin saan tässä Teemu vuolle, oli ensimmäisessä kilpailussa ajoi siellä 12 ja nyt sitten oikeastaan kärjessä ei nyt dominoinut, mutta johti joka ikisen kierroksen. Oliko teille yllätys tää Teemun vauhti? Ei ollut, että lauantaina harkkakisoissa Teemu dominoi aika hyvin. Joo, okei. Okay. Joo, meikkeläisille, mitä me katseltiin tuossa tulosliuskaa edellisestä kilpailusta, niin oli, että aika hyvin parantanut sitten. Edellisessä kilpailussa Road Atlantassa ajoi siellä 12 tosiaan. Joo, tosiaan tässä on melkoinen kontrasti tässä tulosliuskassa, että muutama tuttu nimi löytyy tuossa pistesijolta, mutta aika päälaillaan on suuri osa listaa. Että jos tästä nyt jotain jatkumoa voi päätellä, niin tylsä kausi ei ole ainakaan tiedossa. Vai mitä olette pojat mieltä? Ei, toivottavasti menee koko ajan jännemmäksi. Tässä taitaa tosiaan
Petteri Kotovaara ja Teemu Vuolle. Taitaa olla aika lähellä toisiaan nyt, jos Petteri oli tosiaan kolmas ja neljäskö oli tekassa kisassa. Ja nyt oli Teemu Vuolle ensimmäinen toinen. Ja 12. Niin, toinen ja neljäs. Ja vastaavasti Teemu oli ensimmäinen ja 12, niin ei teillä montaa pistettä eroa ole. Toinen ja kolmas. Ai, mitä mä niin, sanoin? Luin kyllä oikein, mutta sanoin väärin. Joo, taitaa siltä näyttää, että jos neljäs varis voitti edellisen kilpailun ja tuli täällä toiseksi, niin hän olisi sitten niin kuin mestaruuspisteessä, mitä mä tuossa laskeskelin, niin johtaisi tällä hetkellä. Petteri Kotovaara sijat 2 ja 3, niin olisi sitten mestaruustaistelussa toisena. Ja peräti Aleksi olisi sitten kolmantena, mutta joo, en viitti pidemmälle ynnäillä. Joo, eikä varmaan liene tarviskaan, että tosiaan ruudussa vielä pyörii lopulliset tulokset ja seuraavan kilpailun tosiaan pyritään saamaan tämä kappipistetilanne mahdollisuus ruutuun, joten ei mene käsin laskemiseksi. Ja tosiaan me aletaan päättelemään lähetystä tästä kauden toinen osakilpailu paketissa. Toivottavasti lähetys oli huomattavasti parempi kuin ensimmäisen kilpailun reportaasi ja tosiaan parannetaan tästä ainakin tulosliuskan läpinäkyvyyden osalta parannella vielä näkyvyyttä, että ei tulosliuskan katsominen häiritse sitten itse kilpailun katsomista. Ja minä olen tosiaan Joni Beckman ja äänessä oli Samu Snap tässä vie kanssa ja Petteri Kotovaralta ja Aleksi Elomaalta saatiin tuossa kilpailun jälkikommentit vielä, että kiitos pojille ja pari viikon päästä palaillaan. Jees, ei muuta kuin Filip Islantiin odottelemaan. Kiitokset Jonille ja Samulla. Eipä mitään, että kiitokset kaikille 90 hullulle, jotka meitä tulitte kuuntelemaan pari viikon päästä uusiksi. Se on moro. Morjens.